Tässä Juuso tekee kapeaa penkkipunnerusta levypainolla. Monikäyttöinen vehje tuo levypaino. Eli jos kotoa löytyy levypaino tai kahvakuula tai vaikka joku todella painava hiekkasäkki, mikä hyvänsä, niin niitä voi aina hyödyntää treenissä. Eli pakko ei ole kuntosalille tulla, jos tuntuu siltä, että siellä on liian esillä, niin aina voi treenata kotoa.